Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Päivän kirkkaimmillaan tosin muutama tummahko pilven hattaran tännekin päin tulossa, nimittäin koska tännekin päin on luvattu sadetta sekä myöskin ukkosta, jotenkaan not good. Mutta kuitenkin toisaalta, älkää antako kirkkaan puolen, niin hämätä teitä. Arvostelen tähän ihan kohtapuoliin tämän elokuvan, mikä mä elin näin, mitä mä olin tältä vuodelta aika paljonkin, mutta mä ennen kuitenkin sitä näytä, mitä leffoja mä saan hankittua itselleni pitkästä aikaa. Eli mä saan hankittua Rare Exportsin, koska mä tykkään tästä leffasta, ja nyt mulla on kummatkin sekä että Big Game että Rare Exports. Sitten löytyy tää uusin teemistä kauniin. Mä olen siis tämän leffan yksi suurempia ihailijoita. Tämä on hemmetin hieno leffa, edelleenkin joku voi sanoa mitä sanoa, mutta mun mielestä on hyvin tehty ja onnistunut ainakin mun mielestä. Ja se, että niin kun, tämä on vaan niin hieno, yksinkertaisesti sanottuna. Sitten yksi mun suosikki Disney-elokuvista pari vuoden takaa, kyllä, Big Hero 6. Mä tykkäsin sitä ihan valtavasti, nyt mä sen omistan. Yes, this is very good. Ja nappas muuta Oscarinkin. Enough said. Sitten mä en halua mihinkään jalkahoitoon. Sori, ei vaskaan. Punk Syndrome, eli kovasika juttu. Ja mun mielestä tää on hyvä dokumenttielokuva. Ja se käytti myöskin hieno niin kertomus sitä bändistä. Eli tämä Pertti Kurikan nimipäivät tosissaan. Ja tänä vuonna tulee toka-aseka juttu, mikä niin kuin on sitten jatkoa tälle ekalle. Ja kerrotaan myös näistä Euroviisuhommista siinä dokumentissa. Niin käyn myös senkin katsomassa ja kyllä arvostelen senkin. Ja sitten tämmöinen vähän niin kuin Never Heard, mutta Interesting nimi. Eli Jäger, eli Metsästäjät, tai mikä tässä onkaan. Niin, tai Jahti, mikä tässä onkaan, niin ajattelin nämä kanssa kahtoa. Nämä on kaksi kappaletta näitä tässä maassa Blu-ray-poketissa. Tämä on aika lailla ruotsinkielistä tämä kansipuoli, mutta tässä toisessa on tekstitys on tässä toisessa englanninkielellä ja sitten suomalainen on tässä kakkosessa. Niin vähän niin kuin on mennyt silleen eri suunnilla vähän nämä jutut. Kuitenkin, nyt sitten kuitenkin itse arvosteluun. It Comes at Night oli mulle semmoinen leffa tältä vuodelta, mitä mä pidin pimennossa itseltä. Ei mitään ennakkotietoa elokuvasta, ei mitään materiaalia, juonista mäkin vältin kaiken. Ja eilen mä näin tämän leffan ensimmäistä kertaa. Ja mun päällimmäinen mielenkuva tästä leffasta oli, että sanotaanko näin, että tämä on semmoinen elokuva, että tämä on hyvin kuvattu. Tässä on hyvä tunnelma. Mä etenkin tykkäsin tästä tarinan kaavasta. Näyttelijätyö oli mun mielestä aika hyvää. Mutta mitään paljastamatta tästä elokuvasta. Mä pidän tämän videon mahdollisimman lyhyen, koska mä haluan, että koette itse tämän leffan. Siis mä suosittelen joskus kokeilemaan tämmöistä tekniikkaa. Jos tulee joku leffa vastaan, mikä kiinnostaa sekä julisteeltaan että nimeltään, että oikein tavallaan niin kuin pienestä markkinoinnistaan. Mutta tosissaan niin mä tein tämän toisin päin. En katsonut yhtäkään traileria tähän liittyen, näin vain julisteen, nimen, ja mä päättelin siitä kautta, että okei, tämä voisi nähdä. It Comes at Night tulee semmoisesti yllätyksenä mulle, että tämä on jännä elokuva. Sisällöltään tämä on semmoinen, mitä ei osata odottaa välttämättä. Tosin tätä markkinointiin enemmänkin siihen kauhuleffana, kun mä katsoin sitten tämän jälkeen tiedot tästä leffasta, mikä mun mielestä on ihan hyvä suuntaus. Mutta joskus kuitenkin tuntuu, että trailerikin vähän kusettaa ihmisiä, että esim. Drivehan aikoinaan, kun näytettiin tämmöisenä toimintapätkänä. Joku nainen meni sitten kahtumaan tämän leffaan silloin 011 teatteriin ja haastoi sitten teatteriketjun muistaakseni oikeuteen siitä, ja niin kuin haastoi oikeuteen siitä, että leffa oikeastaan olikin tämmöinen hidas, tempoinen toimintatrilleri.
Niin It Comes at Night on vähän samanlaista pohjaa, mutta se mitä mä katsoin tämän leffan trailerin tämän leffan jälkeen, niin muutaman niin arvostun siihen liittyen, niin aika lailla moni näistä tämän leffan nähneistä on sanonut, että tämä on hidas temponen, tässä ei ole mitään uutta, jotkut ideat eivät välttämättä toimi. Ja sen toinen puoli sanoo tästä, että tässä on hyviä ideoita tietenkin, hyvä kameran käyttö, hyvä ohjaus, hyvä tämmöinen ennakkomääräinen tieto, että tämä kaveri on seuraavaksi yksi hyvä tuleva elokuva ihan kauhussakin sekä trillereissä, luultavasti myös toiminnassakin. Mutta pohjustamatta tätä tarinaa kuitenkaan sen enempää, mä kuitenkin voin kertoa, mitä tässä tapahtuu. Tässä on perhe, ne asuvat talossa ja ne ovat jostain asiasta turvassa. Mä en kerro, mikä se turva on. Tämä elokuvan alku vähän pohjustaa sitä alkua silleen, että okei, nyt on joku jotakin, something evil is going on. Ja sitten niin kuin elokuvan edetessä se niin sanottu turvallisuus vähän katoaa. Ja no spoilers anymore. Mä jätän sen tähän näin. Mutta se, mihin tämä elokuva niin suorastaan teemallisesti kantautuu, on selviytyminen ja luottamus. Ja tämä on mun mielestä ehkä hienommin kuvattuja kauhuleffoja kautta trillereitä pitkään aikaa, mistä mä itsenäkin tykkäsin. Ja tässä on hyvä tunnelma. Tämä kannattaa katsoa ehdottomasti pimeässä. Välttäkää päivän kahtumista. Päivällä tämä leffa on varmaan aivan uuta, mutta tämmöistä niin kuin tosi huonoa niin kuin kokemusta, koska mun mielestä kauhuleffoja pitää katsoa pimeällä. Ja kun mä eilen katsoin tämän pimeässä, mun kämppä oli ihan sysi pimeää. Telkkarissa ei ollut valoja, verhot oli kiinni ja mä olin tässä vaan niin kuin ihan ruudussa, katson tätä hommaa ja mä olin ihan scared shitless. Ja yleisesti kun mä katson kauhuleffoja, mun on välttämätön pakko tehdä näin. Jos tulee kamala kohtaus tai sitten mä otan kuulokkeet pois vähän aikaa, että tullaanko mitään vastaan. Ei, nyt mä katsotaan loppuun asti. And honest to God, it is actually one of the scariest I have seen this year. Splitin jälkeen melkeinpä. Pakko oli markkinoida tämäkin tässä kanavalla silleen tätä leffaa, että mä enempään kerro. Tämä pitäisi kokea ihan itse ja sanoa oma mielipiteensä sitten sen jälkeen. Mutta jos sanotaan joku roolisuoritus tästä elokuvasta, niin tässä on mukana Joel Edgerton, joka on jollekin varmaan tuttu enemmän Warriorista, mutta jollekin tuttu ehkä enemmän tämmöisistä uusimmista elokuvista, kuten The Gift, ja onko se joku muukin taas? No, Great Gatsby voisi olla yksi kanssa tämmöinen, mutta Joel Edgerton on semmoinen näyttelijä, joka hyvin vähän saa tämmöisiä niin kuin isomman luokan rooleja. Tämä on mun mielestä hänen ehkä isompia Warriorin jälkeen, ja hän on erittäin hyvä omassa roolissaan. Hän ehkä vähän parhaita suorituksiaan. Tässä on muitakin näyttelijöitä. Mä en ole kuitenkaan sanomaan niistä mitään. I just want you to experience this movie yourself. This movie is good. Tämä leffa on hyvä. Ei paras, mutta hyvä. Petynkö mä vähän tähän leffaan? Maybe. Mutta mä kuitenkin pystyn antamaan ohjaajalle paljon peukkuja. Jatkossakin tää varmaan tulee olemaan yksi isompia nimiä moneen vuoteen. Ja se, että jos keskitytte tämän leffan aikana tiettyihin asioihin, keskittykää vaikkapa kuvasuhteeseen. Mä enempää en kerro, mutta mä yllätyn aika monessa kohtaa, että wow, this is something new. Okay. Jotenka mitään paljastamatta, It Comes at Night saa multa 8/10. 2 tähteä mä jätän pois tiettyjen asioiden takia, mitä mä rupean tässä kertomaan, koska ne melkeinpä tuli mullekin ilmiselväksi aika lailla elokuvan alussa, mihin tää menee. Mutta tietyt kuitenkin käänteet tuli vastaan, ja mä niiden kanssa koetin olla silleen, että okei, mä menen tämän homman kanssa eteenpäin, mutta kuitenkin tuli semmoinen tunne, että come back! Sulla on uutta varmaan, mutta jää. Että niinku pieniä semmoisia, niinku, vähän niin kuin leikkikeinossa, olette niinku keinussa, joku keikuttaa teitä. Ja sitten kun tuntuu, että teillä on vauhti hyytyä ja kukaan ei ole työntämässä teille sitä vauhtia, niin se vähän niinku hyytyy. Niin leffakin tekee vähän saman homman. Mutta silti 8/10 It Comes at Night on mun mielestä tämän vuoden yksi hienompia yllätyksiä, mutta markkinoinnin puolella aikamoinen fail. Koska tämä leffa on enemmän sisällöltään kuin kauhua tai thrilleriä. Niitä elementtejä on tässä leffassa sisällä.
Mutta se, mikä tämä elokuvan niin sanottu sielu ja sisin ja ydin on, no, suosittelen katsomaan tämän leffan itse. Ei mulla kummosempia. Illemalla myöhemmin, kun mä oon heittänyt pienet levot itseni kanssa, niin teen tämmöisen montaasivideon taas semmoisen, niin kuin, missä on klippejä tai tosi sanottuna kuvia, missä mä kerron, mitä leffoja mä arvostan näistä seuraavaksi mun kanavalla. Ainakin ensi kuun aikana, luultavammin. Siellä on yksi Stephen King juttu. Mä kyllä senkin käsittelen läpi, ja sitten tota noin, niin muitakin kanssa tulee. Jotenka nähdään silloin. Jotenka It Comes at Night, ottakaa mieleen tämä nimi. It's very good. I like it.